kauniin näköistä siellä merellä, mutta täällä maalla on asteen verran pakkasta, pilvistä ja tuhansittain ihmisiä ryhmittäytynyt itäiselle rantakadulle tähän Aurajoen varteen seuraamaan ohimarssia, joka on juuri nyt alkamassa. Itäistä rantakatua pitkin edetään ja Sillanpään marssilaulun kajahdellessa alkaa ohimarssi. Paraatin kärjessä paraatin komentaja Merivoimien esikuntapäällikkö lippuamiraali Veli-Jukka Pennala. Ja häntä seuraa kielekkeinen valtiolippu. Lippuvartion on asettanut Merivoimien esikunta, joka siirtyi vuoden alusta Turun Heikkilään, ja tätä Turkuun tuloahan tänään paraatissa myös juhlistetaan. Ja paraatin vastaanottopaikka on itsenäisyyden aukiolla ja paraatin vastaanottaa Merivoimien komentaja vara-amiraali Hans Holmström. Hänen seurassaan Länsi-Suomen lääninmaaherra Rauno Saari ja veteraanien edustaja Eri Jyrkkä. Ja siinä jääkärilippu. Se on noin yli 10 vuotta kuulunut paraatien tuohon heti kärkipään joukkoihin. Ja jääkärilippua seuraa Merisotakoulun asettama lippukomppania. Ja veteraanien lippulinna. Ja poikkeuksesta tässä paraatissa on se, että siellä on myöskin muutamia veteraaneja mukana marssimassa. Eturivissä. Ja toki veteraanipolven edustajat tänään myös kunniavieraina paraatitapahtumiakin seuraamassa. Veteraaneja on yhä elossa noin 69 000 ja heidän keski-ikänsä on kivunnut jo lähelle 87 vuotta. Ja sitten Kaartin jääkärirykmentti Helsingin Santahaminasta. Se kouluttaa varusmiehiä ja reserviläisiä ennen kaikkea pääkaupunkiseudun suojaksi, eli rakennetulla alueella taisteluun on erikoistuttu. Ilmavoimien teknillinen koulu. Jämsän hallista. Se on Suomen suurin ilmailualan oppilaitos. Ilmavoimien teknisessä koulussa oppia saavat varusmiehet ja puolustusvoimien henkilökunta. Ja koulu on Suomen suurin ilmailualan oppilaitos. Vuosittain asevelvollisuutensa suorittaa noin 400 varusmiestä. Ja ylilento. Satakunnan lennoston Hornet F-18C-torjuntahävittäjät noin 300 metrin korkeudessa timanttimuodostelmassa ja vauhtia 600 kilometriä tunnissa. Ja Uudenmaan prikaati. Dragsvik on paikka, josta tullaan. Merivoimien joukko-osasto, joka kouluttaa muun muassa rannikkojääkäri, rannikkopioneeri ja rannikko-ohjusyksiköitä Suomen rannikon oloihin. Ja kun Uudenmaan prikaatin lippukomppania marssii itäistä rantakatua, edetään ohimarssissa myös Aurajoessa. Eli Uudenmaan prikaatilla paraatissa mukana nopeat G-veneet. Ne ovat suomalaisvalmisteisia. Niiden maksiminopeus on yli 30 solmua ja tehoa moottorista irtoaa 230 hevosvoimaa. Pituutta tuollaisella veneellä on noin 7,5 metriä ja 2 hengen miehistön lisäksi siihen mahtuu mukaan 8 sotilasta. Ja maanpuolustuskorkeakoulua edustaa kadettikoulu, eli kadettikoulun lipun alla tässä noin 100 kadettia marssimassa. Upseerien koulutuksen lisäksi maanpuolustuskorkeakoulussa tehdään muun muassa sotatieteellistä tutkimusta. Ja Varsinais-Suomen maakuntakomppania. Sielläkin marssimassa noin 100 vapaaehtoista reserviläistä. Ja he ovat sitoutuneet osallistumaan 2-3 kertausharjoitukseen ja 3-5 vapaaehtoiseen harjoitukseen vuodessa. Ja maakuntajoukoissa mukana olevien on läpäistävä vuosittain kuntotestitkin. Maanpuolustuskoulutusyhdistys ry:n paraatiosasto ja sen ovat asettaneet Varsinais-Suomen maanpuolustuspiiri ja meripuolustuspiiri. Vuosittain MPK-kursseja on noin 1400 ja niille osallistuu yli 30 000 henkilöä. Vapaaehtoinen maanpuolustus on Suomessa edelleen voimissaan.
Ja marssia tahdittaa paraatisoittokunta, joka on koottu laivaston soittokunnasta ja Satakunnan sotilassoittokunnasta. Soittokuntaa johtaa musiikkikomentaja kapteeni Timo Kotilainen. Ja sitten rauhanturvaajien osasto oli Varsinais-Suomen siniparetit ja Varsinais-Suomen rauhanturvaajat. 50 maailman kriisipesäkkeissä palvellutta rauhanturvaa ja veteraania. Ja jos mukana on vuonna 1988 rauhanturvaoperaatiossa olleita, niin sieltä sitten löytyy myöskin Nobelin rauhanpalkinnon saaneita. Eli Ahtisaari ei tosiaankaan ole ainoa suomalainen, joka rauhanpalkinnosta on päässyt nauttimaan, vaan silloin YK:n rauhanturvatoiminnalle annettiin Nobelin palkinto. Siis 20 vuotta sitten, ja tässä sotilaskotisisaria. Ja sotilaskotisisarten jäljessä maanpuolustusjärjestöjen lippulinna. Niin, Puolustusvoimien tukenahan toimii Suomessa lukuisia vapaaehtoista maanpuolustustyötä tekeviä järjestöjä. Tässä osa heistä esittäytyy lippujensa kerran. Ja Aurajoen varressa ohimarssia seuraamassa tuhansia silmäpareja. Ja vuorossa moottoroidut joukot, kärjessä Porin prikaatin Säkylän huovin rinteeltä. Eli nyt nähdään noin 40 ajoneuvoa. Maastomoottori pyörii heti siinä kärjessä, putoavat juuri kuvasta.